Pörssikurssit ovat laskeneet ympäri maailmaa. Japanissa kurssilasku oli suurin, yli 7%. Syynä ovat Kiinan heikentyneet talousnäkymät sekä puheet elvytyksen vähentämisestä USA:ssa. Suomessa pörssiasiantuntijat kehottavat piensijoittajia pysymään rauhallisina. Sijoittajat ovat nyt erittäin hermostuneita ympäri maailmaa. Pörssikurssit syöksi alamäkeen tällä kertaa USA:n keskuspankin puheet elvytyksen vähentämisestä. Analyytikot eivät kuitenkaan usko, että pitkään jatkuneet pörssijuhlat päättyisivät vielä tähän. Kyllä nämä tekijät, jotka tukevat osakehintoja, on edelleen paikalleen. Keskuspankkien kevyt rahapolitiikka ja sitten vaihtoehdot on aika vähissä sijoittajalle, joka haluaa löytää tuottoa. Eli mitä suomalaisen piensijoittajan pitää nyt tehdä? No, kannattaa pitää pää kylmänä, mutta toki aina oma riskiprofiili muistaen. Eli ollaan maailmassa, jossa kurssiheilunta on rajua. Toinen syy synkkään pörssipäivään oli Kiinan ostopäällikköindeksin heikot luvut. Se oli selvästi pettymys. Se indeksilasku oli yllättävä. Kertoo siitä, että Kiinan talouskaan ei nyt toivu sitä vauhtia, kun ehkä toivotaan. Osakkeet ovat kallistuneet pitkään tässä Helsingin nousukäyrä vuoden ajalta, joten kurssilaskua on osattu jo odottaa. Japanin pörssin päivän 7% romahdusta on pidetty maailmalla ensimmäisenä varoitusmerkkinä huonommista ajoista sijoittajille. Helsingin pörssissä lähes kaikki suuret osakkeet laskivat tänään, Nokia yli 4%. Yleisindeksi päätyi yli 2,5% miinukselle. Suomen Pankki on huolissaan kotitalouksien kasvavasta velkaantumisesta ja velan kasaantumisesta pienelle joukolle perheitä. 10% suomalaisista kotitalouksista on velkaa yli 3 kertaa vuositulojen verran. Suomen Pankki haluaisi voimaan velkakaton, jolla viranomaiset voisivat estää liian suurten asuntolainojen antamisen. Hallitus ei kuitenkaan velkakattoa halua.